Muotoilua ja suunnittelua on varmastikin harjoitettu yhtä kauan kuin inhimillistä toimintaa ja elämää. Voisi ajatella, että nimenomaan eriytynyt muotoilu ja suunnittelu erotti ihmisen itse asiassa muista luomakunnan jäsenistä. Arkeologisia löytöjähän meillä on niin kauhean pitkältä ajalta tekniikan puolelta, jossa tekninen suunnittelu on tietysti yksi keskeinen asia. Ja sitten koko asuntosuunnittelun kulttuuriperintö. Aluksi tietysti kyseessä oli yleensä elinkeinojen suunnittelu, joka on edellytys kaikelle muulle toiminnalle. Talous on perustavaa ja sitä suunnitellaan, mutta se tehdään jonkin korkeamman pystyttämiseksi. Eli syntyy sitten lopulta kulttuuria ja artefakteja. Tässä on suuri jako nyt sitten, että suunnittelemme toimintaa mielessämme vai suoraan näitä tuotteita, artefakteja, ja kuka osaa sitten suunnitella molempia niin omittain, että suunnitellaan tarkkaan se, minkälaisella toiminnalla joku artefakti tai toinen toiminta saadaan aikaiseksi. Itsekin huomasin, että tämä on hyvin monimutkainen ongelma. Se ei ole ollenkaan niin helppoa selittää kuin mitä se on tuolla korkeakoululla sanoa, mitä suunnittelu on. Kaikki tietää, mitä on suunnittelu ja muotoilu. Onhan niissä pieni asteero. Suunnittelu ja muotoilu voidaan määritellä tulevan toiminnan ajatteluksi ja käsitteelliseksi valmentamiseksi sekä mallintamiseksi reagointina maailman muutokseen. Mehän yleensä aina suunnittelemme tulevaisuutta ja varaudumme maailman muutokseen. Toiminta muuttaa maailmaa ja sitten on vastatoimintaa, joka tekee vastamuutoksia ja vastaehdotuksia. Suunnittelu katsoo tulevaan. Se on osittain auki. Jos kaikki on päätettyä ja determinointua, niin silloinhan tavanomaista suunnittelua tai muotoilua ei oikeastaan tarvita. Ja kyse on sitten mahdollisten maailmojen pohtimisesta ja mikä on välttämätöntä tai mahdollista ja mikä on jo olevaa, että sitä ei sitten joko muutetaan tai ei sitten saa muuttaa. Toiminta muodostuu tavoitteista, suorituksista ja tuloksista, ja näitä kaikkia voidaan suunnitella erikseen tai yhdessä eri kombinaatioissaan. Ajattelu taas tässä suunnittelun lähtökohtana on sekin hyvin monimutkainen asia. Ajattelussa voidaan tehdä erilaisia kysymyksiä ja hakea niihin alustavia vastauksia. Ja tyypillisiä kysymyksiä ovat tietystikin mitä, missä, milloin, miksi, kuinka tehtynä, miten hyvä ja miten paljon. Näitähän me teemme jatkuvasti ja on vielä paljon lisääkin kysymyksiä. Kerran kuuntelin yhtä esitelmää, jossa todettiin, että suunnittelussa on tärkeää tietää, että mitä, missä, milloin. Ja tämähän on jo varsin tunnettu kysymyskaava. Sitten normaalissa suunnittelussa on tietysti paljon alikysymyksiä kussakin tämmöisessä ryhmässä. Sitten ajattelu on usein päättelyä.
Suunnitteluun liittyvää päättelyä on analyysi, joka on päättelyä seurauksista syihin, ja silloin liittyy miksi-kysymyksiin, ja sitten synteesi on päättelyä syistä seurauksiin, ja vastuullinen suunnittelija joutuu paljon miettimään myöskin omien tekojensa tai suunniteltavien tekojen seurauksia melkein loputtomiin, niin kuin tänään puhutaan ilmastokriisistä tai ilmastonmuutoksesta, niin siinä on tietysti ajateltava loputon määrä seurauksia, mitä jollakin asialla on, niin kuin perhosen siiven iskulla tai muulla. Käsitteet ovat niitä keskeisiä ajattelun välineitä, ja on tietysti luontevaa aloittaa suunnittelu käsitteelliseltä pohjalta. Tässähän mekin lähdemme liikkeelle varsin käsitteellisesti. Sitten se, mikä on valmistelua, se on oma ongelmansa. Miten me sitten erottamme ajattelun ja valmisteluun liittyvät mahdolliset toiminnat. Ja nyt sitten toinen ongelma on erottaa suunnittelu ja suunnittelu. Johonkinhan tämä ketju täytyy katkaista, ja sen takia on kyseessä eräänlainen käsitteellinen erottelu, mutta todellisuudessahan ihmiset, arkkitehdit ja suunnittelijat, ovat tekijöitä, tekijäihmisiä. Ja esimerkiksi Alvar Aalto sanoi aina, kun suunnitteluteoriasta kääntyi puhe, niin että niin, minä rakennan. Että hän osoitti olevansa tekijämies, ja sehän voi tapahtua sitten se suunnittelu tavallaan siinä rakentaessakin, että onko se niin edeltävä toimenpide vai rinnakkainen toimenpide. Käsitteellisesti ajatellen jälkeenpäin suunnitteluhan on eräänlaista jälkiviisautta, että se niin kuin ei oikein käy laatuun, mutta sitäkin paljon tapahtuu, ja puhutaan uudelleen muotoilusta tai uudelleen suunnittelusta. Ja sitten on restauroinnin ongelmat, joissa tämä uudelleen suunnittelu on niin kuin hyväksyttävää ja legitiimiä. Ei siinä mitään ongelmaa sinänsä pitäisi olla. No nyt sitten puhuimme siitä, että suunnittelu esitetään yleensä malleilla, mallintamalla. No, puheessakin voi olla mallintamista, ettei tässä suurta ristiriitaa ole, mutta yleensähän mallit on sitten konkreettisempia. Niissä erotamme symboliset mallit, ja suunnitteluhan voi alkaa ihan symboleita esittämällä. Sitten on kuvalliset mallit. Suunnittelussahan tyypillistä on piirustustyöskentely. Sitten on rakennetut mallit, joissa tulee sitten esiin eri asioiden liittymät paljon paremmin, jotka täytyy sitten vielä erikseen suunnitella periaatteessa ja käydä läpi koko liittymä, pintojen liittymäviivat. Sitten on tietokoneavusteinen mallintaminen. Siinä nyt ensin voidaan puhua niin kuin dynaamisista malleista. Niillä on suunnittelussa tärkeä merkitys, koska suunnitteluhan kuvailee ajallista jatkumoa toiminnassa ja on itse sitten ajallista, mihin se raja vedetäänkin. Tilastollinen suunnittelu tässä on mahdollista myöskin.
Robert McNamara harrasti tilastollista suunnittelua Vietnamin sodan aikana, ja suunnitteluhan ei pelkästään ole rauhanomaisen ajan toimintaa, vaan hyvin paljon sotilastoimintaa, niin kuin tänään tiedämme. Mutta kyllä täytyy sanoa, että Robert McNamara ainakin epäonnistui tietyllä tavalla näissä suunnitelmissa, vaikka hänellä oli aikakauden parhaat tilastoasiantuntijat apunaan. Se, miten sitten eri aloilla suunnittelu voi olla matemaattista tai tilastollista, niin on oma ongelmansa. Itse olen opettanut suunnittelun matematiikkaa ja suunnittelumetodiikkaa ja näen niissä paljon yhteyksiä. Yrjö Seppälä aikanaan kirjoitti semmoisen kirjan kuin Matemaattinen yhdyskuntasuunnittelu, joka oli paljolti mallien käyttöä. Sitten on simulointimallit, jotka on tärkeitä suunnittelussa esille tässä päätöksentekijälle asioita ja asiakkaalle yleensä, tai sitten yleistä mielipidettä muokattessa, niin kuin Helsingin asema-aukiolle suunniteltiin kaikenlaista, niin siitä oli varsin tarkat simulointimallit visuaalisessa mielessä. Sitten on tietysti moniulotteisempi simulointi, jossa neliulotteisella tasolla käsitellään liikkuvia objekteja ja liikennesuunnittelussa. Tämä on tietysti tärkeää. Lopuksi tullaan sitten optimointimalleihin. Nehän olivat Seppälän kirjan pääasia, että siinä pystyttiin optimoimaan erilaisten laitosten sijainti kunnassa tai valtion alueella ja näin päin pois. Sitten voidaan nähdä eroja suunnittelun ja muotoilun käsitteissä eri kielialueilla. Nythän Suomessa sana suunnittelu on varsin hyvä ja vähän niin kuin harvinaisempi ajatustapa. Suunnittelu viittaa tässä Suomessa niin kuin suunnan valintaan vaihtoehdoista, että saadaan esiin valittua paras toimintalinja, mutta se toimintalinja voi olla myöskin muuta kuin konkreettinen suunta, eli juuri tilastollisessa aikasarjallisessa analyysissähän voidaan suunnittelemalla mielikuvituksen puolella katsoa sitten, että miten näiden trendien tulisi kehittyä. Kaikkihan pyrkivät kehittämään asioita parempaan suuntaan. Ja suunnittelu on sanottukin usein tarkoittavan maailman muutosta parempaan suuntaan, koska kaikki pyrkivät hyvään. Siitä voidaan sitten keskustella aina tarkemmin, mikä on hyvää. No sitten yleensä suunnittelu. Englannissahan erotetaan urban planning and urban design. Se planning tarkoittaa tämmöistä yleisempää asemakaavatason suunnittelua tai kuntatason suunnittelua. Ja se juontuu sanasta plan, eli suunnitelma. Ja plan on taas yleensä ollut historiassa tasokuva. Itse asiassa kolmiulotteisen avaruuden projektio ja se suunniteltava toiminta edellytyksineen ja taustoineen kuvitellaan sinne kolmiulotteiseen avaruuteen. Siitä otetaan sitten leikkauksia eli projektioita. Niitä voivat olla sitten asemapiirros, pohjapiirros, vaakaleikkaukset, kattokuvat. Sitten taas pystysuunnassa pystyleikkaukset, julkisivuprojektiot ja kaikenkarvaiset perspektiivit. Tämä on vanhanaikaista suunnittelua ja nykyään sitten tehdään
suoraan kolmiulotteista mallia yleensä, josta sitten puolestaan, jos se on hyvin tehty, niin saadaan näitä tasoprojektioita erittäin paljon. Ihminen edelleenkin yleensä kyllä osaa kuvitella siitä tasoprojektiosta, minkälaista se on 3 ulottuvuudessa ja ehkä 4:ssäkin. Niin silloin tavallaan ne korjaukset ja editointi ja parannukset suunnitelmiin tehdään yleensä edelleenkin tasokuviin, koska sehän on hirveän hidasta ja kallista tehdä sitä kolmiulotteista mallia, jos se tehdään niin kuin ajatuksella. Kyllähän se sitten tehdään aika nopeasti, jos meillä on annettavana erilaisia projektioita, että jotain tällaista rakennat. Ja niinhän se oli ennen vanhaa arkkitehtitoimistossakin, niin sitä aika nopeasti tehtiin niitä päätöksiä kyllä ja selitettiin, mutta sitten kun piirtäjä teki niitä kuvia, niin siinä sai odottaa usein päivän pari sitten, että ajatus tuppasi katkeamaan kovastikin. No sitten on saksankielinen kielialue, jossa käytetään termiä Projektierung. Olin kerran yhdessä ensimmäisistä CAD-suunnittelun konferensseista Berliinissä ja vieressäni istui sellainen puolalainen viisaanoloinen naisprofessori, joka sanoi sitten amerikkalaista luentoa, kuuluisaa luennoitsijaa kuunnellessaan, että Zeichnen kann man aber projektieren nicht, että kyllä ne piirtää osaa, mutta eivät osaa tehdä projektia, niin kuin tietokoneella siihen aikaan. Ja se pikkusen pitää vieläkin paikkansa, mutta sitähän nyt ei uskalla ääneen sanoa, kun vielä nuoriso hermostuu. No sitten se projektin käsite on mielenkiintoinen. Siinähän on sitten latinankielen projekt-sana, eli äsken puhuttiin projektioista, ja sitten projekt on tällainen asia, että heitetään eteen esimerkiksi suunnitelma päätöksentekijälle on sananmukaisesti, mutta sitten projektiire viittaisi tämmöiseen laajaan hankkeeseen, jossa sitten suunnitelman kehittyy projektin myötä ja sitä sitten täydennetään näitä esityksiä alusta loppuun ja siinä tarvitaan sitten ainakin muodollinen aloituskokous ja sitten lopetuskokous, että se projekti on saatu päätökseen. On erittäin vaarallista jättää projektia kesken, sillä muuten havahdumme äkkiä siihen, että meillä on 30 keskeneräistä projektia ja sitten ei ehdi mitään tekemään. No sitten monissa kielikäytännöissä suunnittelu, siis planning ja muotoilu, design, planning ja design ovat hyvinkin paljon sama asia. Tietysti planning tapahtuu usein yleisemmällä tasolla ja design sitten niin, että sillä luodaan edellytyksiä suunnitelmien toteutumiselle, koska varmistetaan, että pienemmässä mittakaavassa tai detaljoidummin asioita voidaan viedä eteenpäin. Ja näin ollen puhutaan suunnitelmien kehityskelpoisuudesta. Sen kokenut silmä näkee sitten luonnollista tai yleismalkaisista suunnitelmista ja se on niin kuin elävässä elämässä ja elävässä suunnittelussa tärkeä kriteeri. Tietysti yleensä laatukriteerit pyritään tekemään vähän spesifisemmin suunnitteluun. No nyt sitten design tulee sanasta sign, merkki. Ja design-työtähän voidaan aloittaa niin, että meillä on joku tyypillinen tai mielikuvia herättävä merkki esillä, johon asia fokusoituu ja sitä voidaan kehitellä sitten lisäämällä merkkejä ja korvaamalla erilaisia merkkikombinaatioita toisillaan. Ja lopulta on sitten niin paljon struktuuria siinä muotoilussa menossa, että kun ne viimeiset merkit korvataan terminaalimerkeillä, joilla on selvä suhde todellisuuteen, niin sitten aletaan näkemään toteuttamiskelpoista
muotoilun tulosta. Suomessa taas tämä sana muoto on pikkusen eri asia kuin merkki. Ja se on oikeastaan jonkun kokonaisuuden suhteellisen pysyvä osa, mistä meillä on tiettyä varmuutta jo. Ja sitten kun tämmöisiä pikkusen varmistettuja asioita merkitään yhteen, niin saadaan varmistuvia kokonaisuuksia. Voidaan ajatella, että muotoilu etenee välimuotojen kautta sitten loppumuotoon, terminaalimuotoon, joka sitten voidaan esittää muotoilun tulokseksi tai jatkotyön pohjaksi. Ja tällä tavalla se on koko asiaa rytmittömiä ja menee eteenpäin. Sitten voidaan muotoilun puolellakin ajatella tämmöistä kolmatta vaihtoehtoa, eli toteuttavaa muotoilua. Saven valannassa tai lasin puhalluksessa tai sitten metallitaonnassa, sepäntyössä. Ainahan se lähtee jostakin alkumuodosta se asia etenemään ja sitten tulee välirakennelmia, aineellisia välimuotoja. Ja sitten jossakin vaiheessa todetaan, että se työ on nyt valmis ja se voidaan polttaa. Savi voidaan polttaa ja silloin se tulee myyntikelpoinen viimeistelty tuote ja sitten sepäntyö on jossakin vaiheessa valmistuu miekaksi tai jossakin muuksi, mutta työ on yleensä aika pitkä ja erilaisia välivaiheita sisältävää. No nyt sitten liitimme muotoilun maailman muutoksiin. Se maailman muutos on joko lähtökohta suunnittelulle tai suunnitellun toiminnan tuloksena syntyy niitä muutoksia. Maailma muodostuu tekijöistä luonto, mieli, ihminen, yhteiskunta, kulttuuri ja arvot. Näitä kaikkia voidaan muuttaa ja niiden muutos voi olla tavoitteena suunnittelussa. Teknisemmällä tasolla muutoksia hallitaan transformaatioina. Eli silloin puhutaan esimerkiksi keskeisten muotojen muuttamisesta, kuten lainmuutos, hahmojen muutossuunnitelmassa, tyyppien muutossuunnitelmassa, rakenteiden muutos, systeemien muutos tai systeemin muutos ja sitten vielä perusmuotojen muutokset. Alvar Aaltohan toimintossaan aina muutti koko systeemi, jos asiat rupesi toistamaan liikaa itseään ja tuli kaavamaisuutta ja rutiinia ja tulokset saman tien rupesivat toistamaan itseään, niin Alvar Aalto hämmensi soppaa ja liitti peliin sitten uuden rytmin ja lisäsi suunnitelmiin jotakin haastavia kontrastiteemoja ja sitten työtä piti ruveta miettimään perusteellisemmin. No sitten on perusmuotojen muutokset, niin niitähän taiteilijat, jotka myöskin suunnittelee töitään, niin ja arkkitehdit ja muotoilijat ovat usein myöskin taiteilijoita, niin ne saattavat
tutkia jotain tiettyä teemaa tai perusmuotoa tietyn tyylikauden tai jotkut jopa koko ikänsä, että sekin on aika syvällinen asia. Rakennemuutoksistahan on puhuttu paljon politiikassa ja yhteiskuntasuunnittelussa. Se oli oikein poliittinen perustermi yhteen aikaan. Ja tyyppeistä sanoisin sen, että kaikessa suunnittelussa ja tuotesuunnittelussa niin tyyppihyväksyntähän on hyvin tärkeää. Ja sitten kun tyypit muuttuu, niin ne pitää hyväksyttää. Laki ja muutoshan on tietysti tuttua siltä osin, että ihmisten lakejahan muutetaan kaiken aikaa, vaikka lain alkuperäinen ideahan oli se, että laki säilyy ja siihen voi luottaa, että ihmisillä on jonkinlainen oikeusturva lainausmerkeissä tässä suhteessa. Mutta nykyään suunnittelussa ja muualla lait muuttuvat niin tiheään, että niiden seuraaminen vie enemmän aikaa kuin sen itse työn tekeminen veisi aikaa, että tilanne on todella hankala. Tietysti tietokoneet auttaa nyt sitten selaamaan niitä lakeja, etsimään lakeja tiedostoista ja tietokannoista. Sitten oli puhetta siitä, että suunniteltava toiminta jakaantuu tavoitteisiin, suorituksiin ja tuloksiin. Ja nyt tässä on sitten niin, että myöskin suunnittelulla voi olla omia tavoitteita, suoritustapoja ja tuloksia. Nämä saattavat assimiloitua niin, että jos on hyviä tavoitteita, niin niitä voidaan sitten suositella kaikkeen toimintaan ja sitten sisällyttää siihen suunnittelun toimintaan itsessään. Suunnittelu voidaan ymmärtää teknisenä asiana, jolloin on sitten teknistä suunnittelua. Sitten taiteellisena, esim. Muotoiluna. Ja silloin painopiste on taiteellisilla tulkinnoilla. Ja sitten lopulta voidaan puhua tietopohjaisesta suunnittelusta tai muotoilusta ja jopa tiedepohjaisesta. Silloin sitten odotettaisiin se, että meillä olisi tietoa näistä kaikista kolmesta asiasta, mutta varman tiedon omaamista arvoista voidaan toki aina sitten kyseenalaistaa. Se on selvä. No sitten suunnittelun näillä kolmella linjalla voi nähdä, että tavoitteita ovat ainakin ekologiset, esteettiset ja eettiset tavoitteet ja sitten on ekonomiset ja sosiaaliset tai ergonomiset ja sosiaaliset tavoitteet. Ekologinen tavoitteisto on paljon ollut nyt keskustelun aiheena ja siinä keskeisenä lähtökohtana on tietenkin tuo kestävä kehitys. Se pyrkii tarjoamaan tilanteen, jossa kunnioitetaan aikaisempia sukupolvien työtä ja sitten pyritään luomaan mahdollisuuksien mukaan kohtuullinen elämäntapa, elämänlaatu tuleville sukupolville.
Näitä nyt voi sitten tulkita monella tavalla. Esimerkiksi, että kestävyyttä on se, että käytetään hyviä ja kestäviä, tässä mielessä hyviä materiaaleja, jolloin tehdään kaikki se, mikä tehdään, on kunnollista. Ja sitten jätettä syntyy mahdollisimman vähän. Sitten nykyään puhutaan kierrätyksestä, eli tuotteiden pitäisi olla kierrätettäviä niin, että niiden osia voidaan ensinnäkin vaihtaa ja varaosia on saatavilla. Ja sitten niin, että niitä voidaan osakoko pienemmällä ajatella, että sulatetaan koko tuote ja sitten tehdään niin kuin rosteria yhä uudestaan sekoittamalla erilaisia metalleja siihen ainekseen. Oulun lähellä ja Raahessahan meillä on tämmöinen laaja tuotanto, mutta nämä on niin kilpailtuja asioita sitten maailmalla, että vaikea on mennä kiinalaisten kanssa tässä kilpailemaan. Sitten kohtuullisen elämäntavan yksi edellytys on luonnon kauneus ja ympäristön kauneus. Ja suunnittelussa tietysti teknisessä mielessä niin on havaittu, että kauneus liittyy siihen, että meillä on tietty määrä järjestystä ympärillämme ja tietty määrä ja sitten kompleksisuutta. No, poliittisella tasollahan tämä merkitsee taas sitä, että ihmiset viihtyy parhaiten yhteisöissä, joissa toiminta sijoittuu totalitäärisen ja yhtenäisen sekä anarkistisen ja villin välille. Kauneuden muotojahan on sitten monia. Estetiikan tavoitteita on kauneuden lisäksi suloisuus, ylevyys, koomisuus, traagisuus ja jopa rumuus. No nyt arkkitehtuurissa tämä rumuus on noussut paljon keskusteluun, on betonibrutalismia ja äänestetään jatkuvasti kaupungin rumimpia rakennuksia, joissa hyvätkin arkkitehdit ovat menestyneet. Viimeksi Makkaratalo julistettiin Helsingin rumimmaksi rakennukseksi hiljan Helsingin Sanomissa. Tampereen tuomiokirkko, joka on päässyt semmoiseen teokseen kuin maailman kauneimmat rakennukset, mikä on tietysti vähän lapsellista, niin äänestettiin omana aikanaan kaupungin rumimmaksi rakennukseksi ja sitten muutama 10 vuotta myöhemmin tämä äänestys uusittiin ja siitä tuli tosiaan kaupungin kaunein rakennus. No sitten on eettiset tavoitteet. Ne liittyvät yleensä hyvyyteen ja etiikassa ajatuksena on usein hyveiden noudattaminen, eli suunnittelussakin on rohkeus olla hyvää, mutta toisaalta viisaus ja varovaisuus. Sitten kohtuullisuus, ettei tehdä pelkkiä wow-ratkaisuja ja sitten oikeudenmukaisuus, se, että jaetaan asiat tasan. Utilitarismin mukaanhan suunnittelussa tulisi tuottaa mahdollisimman paljon hyvää mahdollisimman monelle käyttäjälle, mutta tämä on vähän ylioptimistinen ja melko mahdoton tavoite. Niin käytännössä yleensä
pyritään suunnitelmaan sisällyttämään mahdollisimman paljon hyötyjä kiinteillä, järkevillä kustannuksilla tai sitten toteuttamaan järkevästi odotettavat hyödyt minimikustannuksilla, että siinä on kahdenlaista optimointilinjaa. No sitten voidaan tietysti erottaa suunnittelun oma etiikka, vastuullinen tekeminen suunnitelmissa ja sitten tämä, että minkälaisia toimintoja lähdetään suunnittelemaan, että voiko lähteä suunnittelemaan epäeettistä toimintaa vai pitääkö suunnittelija valita niin kuin käyttäjiäkin otetaan valitsemaan eettistä liiketoimintaa, jota tuetaan. No sitten on taloudelliset tavoitteet. Nehän tulivat esiin jo tuossa laadun ja kustannusten suhteuttamisessa. Ja taloudellista tietämystä suunnittelussa tarvitaan, kun suhteutetaan suunnittelukustannuksia, tuotantokustannuksia ja käyttökustannuksia toisiinsa. Mielekkäässä toiminnassahan tietysti suunnittelukustannusten tulisi olla pienemmät kuin niiden avulla saavutettava hyöty. Muutenhan se on liian kallista käyttää suunnittelijaa, nyt lähdetään niin päin ajattelemaan. Mutta sitten on tietysti yleishyödyllisiä asioita, joissa suunnitteluun pitää uhrata, ettei tehdä lyhytnäköisiä tyhmyyksiä ja pilata miljöitä. No sitten rakennuskustannukset ovat yleensä jo melko korkeat, eli siis suunnittelukustannukset, niistä vaikka ne nyt olisi 10%, niin ovat vielä kohtuullinen osa. Mutta sen sijaan käyttökustannukset varmaankin nykyään alkavat olla aina vaan korkeammat. Ihmiset ovat asennoituneet työhön vähän eri tavalla, eli osaavat valvoa oikeuksia ja se korkea sitten rakennustyötä ja sitten käyttötyötä ja monilla aloilla. Käyttökustannukset ovat taas niin korkeita, että ylittävät rakennuskustannukset muutamassa vuodessa, niin silloin tapahtuu tämmöistä metabolismia salaa, että puretaan hyviä miljöitä, ei kunnioiteta aikaisempien sukupolvien töitä ja sitten siihen on vaikea enää puuttua, kun purkaminen on alkanut ja sitten taas rakennetaan jossakin mielessä taloudellista näyttävää eli toistavaa ja monotonista miljöitä tai sitten nykyään uskotaan siihen, että taloudellisuus on jotain arkkitehtuurin kautta, siis huomiota herättävää, että luodaan firman imago, niin se on taloudellisesti erittäin merkittävää ja tämäkin voi olla ihan hyvä asia tietysti. Tämmöinen imagon luontihan alkoi, kun Eliel Saarinen ja Eero Saarinen suunnittelivat Senelas Motorsille hienoa tehdaskokonaisuutta. Mutta harvoin näin syvällä sen tielle enää mennään. No sitten tuo ergonomia, kun ekologian ideana on tavallaan huolehtia siitä, että luontoa kunnioitetaan ja ihminen ei sitten saa tuhota luontoa. Niin se on niin kuin luonnon puolella se perusajattelu ja sitten ihmisen puolella sikäli, että ilman luontoa ihminen ei tule toimeen ja hänen elämänsä kärsii, jos luonto kärsii. Niin sitten ergonomiassa ajatellaan nimenomaan ihmisen ja käyttäjän parasta. Eli ollaan valmiit miettimään suunnittelussa
käyttömukavuutta. Tämähän on vanha esimerkki työkoneessa, jota laitteita on kaikkialla, kodinkoneet, monimutkaisia laitteita ja sitten työkoneet työmailla ja tehtaissa, niin niiden pitää olla turvallisia. Ja näin ollen sitten on muuttunut myöskin tämä asia, että jos ruvetaan tekemään paljon tietokäsittelyyn liittyviä älykkäitä laitteita ja koneita, ja nyt on tullut se ongelma, että kuka niitä osaa sitten käyttää. Meillähän täällä se hipoo jo näitä rajoja, että ollaan jo suunniteltu, miten me varmistetaan se, että me saadaan nämä laitteet käytettyä. Ja jos menee johonkin kylään, niin on hyvin vaikea lainata tietokonetta tai levysoitinta tai radio tai televisio tai mitä tahansa, ettei näytä tyhmyyttään, kun ei saa sitä edes käyntiin. Sitten on sosiaalisuus. Alvar Aaltohan on todennut, että arkkitehtuuri luo edellytyksiä ihmisen sosiaaliselle toiminnalle. Niin on tietysti hyvä, että suunnittelun tuotteet ovat käytettävissä tietyssä sosiaalisessa ryhmässä niin, että niillä on sopiva laatutaso käyttäjilleen ja sitten sopiva kustannustaso ja sitten, että niitä voidaan lainata, muodostaa kimppoja on. Jopa kimppa-asumista, sitten on kimppakyytejä, kimppapurjeveneitä, kimppatyökoneita ja kaikkea. Ja sitten tuo sosiaalisuus liittyy tietysti itse suunnitteluun, että sanoisin, että ryhmätyö on tullut yhä keskeisemmäksi suunnittelutavaksi. Sitähän aikanaan, modernismin aikana markkinointiin jo Bauhaus-ideologian mukana, mutta sitten nykyään voidaan pitää suunnittelukokouksia Teamsissa ja kannettavia laitteita tuonne työmaalle. Sen sijaan sosiaalisen median käyttö suunnittelussa on kyllä aika optimistista. Jos on 10 kysymystä ja sitten 10 ihmistä kuuluu siihen rinkiin, niin siitä tulee jo 100 kommenttia, mihin pitäisi ottaa kantaa ja tehdä synteesiä. Että kyllä vanha suunnittelu siinä mielessä, että siinä on yksi vastuuhenkilö, on tietysti aina semmoinen asia, johon palataan yhä uudestaan. Ja näin päin pois. Sitten tullaan tämän lyhyen tavoitekatsauksen jälkeen, niin siinähän puhuttiin vaan tavoiteluokista, joita tunnetaan muotoilukirjallisuudessa, teknisessä kirjallisuudessa, tekniikan filosofian kirjallisuudessa ja arkkitehtitutkimuksissa. Niin luovassa suunnittelussa kutakin ryhmää aletaan sitten täydentämään niin, että syntyy persoonallisia tavoitteita ja suunnittelijalla tai ryhmällä on jotain sanottavaa, jotain uutta sanottavaa, niin kuin jota mielenkiinnolla sitten muut seuraavat. Aikanaan seurattiin muotoilulehtiä ja arkkitehtilehtiä ja liikaakin kopioitiin. Saisi olla enemmän tämän keskustelun välistä kanssakäymistä ja mielipiteenvaihtoa, että se ei ole pelkästään
kuvan katselua ja omaa tulkintaa sitten siitä. Nyt sitten suunnitteluprosessi on muuttumassa ja samaten kaikki toimintaprosessit ovat muuttumassa. Meillä aikanaan tietysti on tullut tämmöisen objektiorientoidun ontologian rinnalle prosessiontologia, ja siitä sitten voi ajatella, että on hyvä dynaamisena aikana nähdä asioita prosesseina, näkee jotain oleellista niistä sitten, ja prosessi on tavallaan nyt sanoisin suhteellisen säännönmukaisesti etenevä tapahtumien ja tekojen kulku, eli diskurssi. Ja tässä tämä diskurssia voidaan verrata dispositioon. Jos kompositio on tämmöinen staattinen, niin dispositio sisältää vaihtoehtoisia ratkaisuja ja tekee siitä katselusta sitten elävän ja kuljettaa ajattelua näiden vaihtoehtojen välillä. Ja sitten diskurssi, kun kurssi on suhteellisen, ei se pysyvä, mutta suhteellisen selväpiirteinen, diskurssi on sitten vaihtoehtoisuutta sisältävä kurssin määrittely, jota matkan luonnostelussa käytetään. Ja nyt sitten prosessiajattelu on muuttamassa yleistä ajattelua, ja sitten se on sikäli hedelmällistä ja tärkeää, että kun tietojen käsittely, joka nykyään on kaikessa mukana, kaikessa toiminnassa, mitä suunnitellaan mukana, sehän on prosessointia, englanniksi tietojen käsittely, niin se on prosessin kanssa tekemisissä. Ja suunnitellaan paljon toimintaa, proseduureja, joita toistamalla sitten saavutetaan säästöä ja helpotetaan muistia tai muuten rationalisoidaan asioita. Ja sitten tulee esiin tämä, missä määrin suunnittelua voidaan mekanisoida ja siirtää laitteille ja lopulta tekoälyllekin. Minä itse olen ollut pitkään kehityksessä mukana, kun vanhanaikaisia järjestelmiä yritettiin tuoda suunnitteluun ja muotoiluun tämmöisen ohjelmointiorientoidun ja piirustuskätkämorientoidun lähestymisen jälkeen tuli asiantuntijajärjestelmät, joissa ajateltiin, että näitä töitä, mitä nyt osataan tehdä tietokoneavusteisesti, niin voidaan sitten hallinnoida ikään kuin asiantuntijajärjestelmillä. Ja itse yritin kehitellä ja herättää keskustelua siitä, että tarvitaan myöskin tämmöisiä mestarijärjestelmiä, jotka sitten osaavat yhdistellä asiantuntijajärjestelmien antamia tuloksia. Mutta tästä tulee tietysti vielä vaikeampi ongelmaryhmä sitten. Ja nyt kehitellään paljon tekoälyä ennakoiden tämmöisiä kuin suositusjärjestelmiä, recommendation systems, ja julkaisuja hyvin paljon, ja ne liittyvät usein Internet of Things, eli tuotteiden tai muotoilun tuotteiden internettiin. Se Internet of Things on tietysti semmoinen, että sieltä voidaan suoraan valita tuotteita, niiden kuvia tämmöisiin symbolisiin mallinnuksiin tai sitten niiden yksi yhteen kuvia tämmöisiin terminaalikuviin, jossa se tuote on todellisen näköinen, tai sitten suoraan
neliulotteisiinkin malleihin, kolmiulotteisiin ja neliulotteisiin malleihin, käveleviä ihmisiä. Ja kun ajatellaan, kuinka paljon prosesseja johonkin ihmiseen liittyy sisälle tai hänen aivotoimintaansa, niin mallintaan sitten joko asunto niin, että siellä olisi jotenkin sympaattinen tai miellyttävä ihminen tai perhe asumassa sitä asuntoa, niin haasteet alkavat olla melkoisia. Ja sitten kun tämä sama ajattelu siirretään tuloksiin, niin nyt sitten, siitä oli jo vähän puhettakin, niin aikaisemmin muotoilun tuotteet olivat hyvin staattisia ja niissä se taiteellinen sisältö, tapa ilmaista luonnossa koettuja elämyksiä ja virkistää siten ihmisen ajattelua oli keskeinen, mutta nyt niin aletaan suunnittelemaan elektromediatiivisia tuotteita, jossa valtaosa ongelman asentelusta kohtaa elektromediatiivista tekniikkaa ja tietojen käsittelyä ja ovat älykkäitä osajärjestelmiä, on sensoreita, joilla kontrolloidaan asioita ja sitten prosesseja, joilla reagoidaan asioihin. Niin herää sitten kysymys, että miten muotoilun kasvatus voidaan organisoida niin, että siinä sekä taiteellinen ulottuvuus että tämmöinen keksimisulottuvuus, mikä on loputonta tietotekniikan alalla, niin voitaisiin yhdistää. Itse opiskelin molempia. Ja aina tuli mieleen siitä, että joutuuko tässä väliinputoajaksi sitten samaten sitten, jotka tekevät suunnittelu- ja muotoilutyötä, niin joutuvatko he sitten myöskin väliinputoajiksi, jos hankkivat 2 eri koulutusta itselleen. Ongelmat on melko loputtomia silloin, kun näitä asioita mietitään joko käytännön kentällä tai sitten teoreettisin perustein. Nyt on sitten mahdollista ajatella, että jos suunnittelun prosessit kaikkein työelämään integroituneena ja muotoilun prosessit tai sitten erillisten palvelutoiminnan tehtävinä, eli suunnittelu on palvelutoimintaa, niin sitä voidaan tehdä sitten erityisosaamisella näille muille toimijoille ja sitten se yhteistyö on sitten edelleenkin samanlaista kuin ennen arkkitehtuurissa, että asiakkaita haastatellaan ja sitten yritetään löytää yhteinen sävel ja win-win periaatteet ja muuta, niin siinä täytyy olla tavattoman korkea koulutus kaikilla työryhmään osallistuneilla, vaikka sitten lautamiesjärkeä tai lautahenkilöjärkeä loppujen lopuksi tarvitaan kovastikin. No nyt on herätetty sitten semmoinen ajatus, että suunnittelu ja muotoilu voisi olla tietopohjaista. Sehän usein perustuu uskomuksiin. Ihmiset toimii niin kuin he ovat tottuneet ja alun perin on ollut vaikuttamassa uskomuksia ja sitten tehdään edelleenkin sillä tavalla. Sitten jotkut yrittävät korvata uskomuksia. Tietysti uskomuksen vastakohta epäily, sehän on erittäin tärkeää kaikessa luovassa työssä, ettei mene heti johonkin uralle. On sitten yritetään tietoa käyttää, mutta sen vastakohtana on sitten kavala luulo, että hyvin helposti suunnittelussa luullaan kaikkia asioita, jotka ei sitten kuitenkaan pidä paikkaansa.
Ja niiden ihminen, sen tarkoitus on sitten suunnittelukoulusta päästä sitten läpi niin, että hän ehkä tietäisi sitten enemmän ja olisi unohtanut niitä luuloja, mutta kyllä niitä luuloja on opettajillakin, että ei se niin helppo ole. Ja sitten ajatellaan, että suunnittelussa pitäisi tietää ihmisten toiveista ja nythän on tämmöistä haastattelututkimustyyliä, että niin kuin vaalien allakin niin on näitä vaalikoneita, niin voidaan tietysti kerätä paljon tietoa nykyaikana. Se tiedon paljous yleensä johtaa sitten ongelmiin keskittyä oleellisiin asioihin. Ja se, mistä varmasti jäädään puuttumaan, niin on tuo tunteiden, ihmisen tunteiden ymmärtäminen. Meillähän on ollut siitä täällä esitelmiäkin ja Alvar Aalto ainakin korosti tätä omassa ohjaustoiminnassaan tätä tunteen merkitystä. Hän puhui siitä, että eräs saksalainen kovia kokenut mies, traagisen kohtalon kokenut mies, Aalto kuunteli häneltä, hän oli itseltään kuollut äiti, että ensimmäinen vaimo, että hän ehkä samaistui tähän traagiseen kohtaloon, niin sanoi painokkaasti, entweder fühle ich oder fühle ich nicht. Tätä Aalto piti elämän peruskysymyksenä. Ihminen oppii tajuamaan sen, kuinka tärkeitä tunteet ovat. No Niiniluotohan on kirjoittanut siitä tekoälystäkin semmoisen artikkelin, tahto, tunteet ja tekoäly. Omakohtaista tahtoa on tietysti hyvin vaikea saada laitteelle kehitettyä. Joku varmaan sitä miettii kaiken aikaa, mutta sitten tunteet vaikuttaa vielä vaikeammalta asialta. Jonkinlaisia tunnekuvauksia voi tietysti kehittää ja ajatella, että niiden kautta voisi tehdä älykkäitä vastauksia esimerkiksi, mutta perustuuko ne mihinkään todelliseen tuntemiseen? Ja se rupeaa olemaan jo filosofinen kysymys. No, se on suunnittelun filosofiaa sekin. No sitten jos ajatellaan laitteiden käyttöä suunnittelussa ja muotoilussa, niin siinä tämä osaamisen ulottuvuus on tietysti tärkeä ja osaamattomuuden ulottuvuus. Nythän pitää osata erottaa se, kuka osaa ja kuka ei, esimerkiksi työmaalla tai sitten suunnitelmia ja tutkiessa, että kenelle se jatkotyö annetaan ja ketä pyydetään jatkamaan ja sitten kuka osaa korjata virheitä. Ja kyllä virheitä luovassa työssä myöskin tarvitaan. Alvar Aalto kerran lainasi Senecaa ja sanoi, että me olemme kaikki ihmisiä ja erehtyväisiä. Teemme virheitä, mutta tehkäämme siksi pikemminkin sympaattisella tavalla virheitä. Siinä on joku inhimillinen tekijä sentään mukana. Ja sitten on tämä tietopohjaisen suunnittelun ja muotoilun paradigma. Sehän on ollut esillä tuolla Bauhausissa ja sen aikaisessa modernismissa ja sitten Itä-Saksassa oli semmoinen Ulmin koulu, joka kehitteli tätä tietopohjaista suunnittelua ja päätyi tämmöiseen järkeistettyyn muotoiluun, mitä oli Brownin laitteissa ja radioissa. Yksinkertaisuus oli sitten siinä se järkevyyden taustatekijä, mutta tämäkin on makukysymys, ei kaikki pidä yksinkertaisesta laitteesta. Sitten me järjestettiin teknisessä korkeakoulussa
aikanaan kansallinen, pohjoismaiden ja kansainvälinen symposium tässä ja meille tuli mukaan sitten aika monesta maasta vaikuttajia ja Australiasta sitten tuli pääyhteistyökumppani Sydneystä ja nyt siellä on julkaistu paljon tätä teoriaa ja sitten Italiassa ja se on niin kuin yleiseksi käsitteeksi tullut tämä knowledge-based approach. Kerran olin yliopistolla semmoisessa seminaarissa, mikä oli knowledge-based education, ei se paljon tästä ideasta hypännyt sivuun, koska tämä kasvatusasiahan on tietysti tulee olemaan myöskin tässä suunnittelussa ja oppiminen keskeiseksi asiaksi nyt sitten jatkossa. No semmoinen asia kuin designologia on nyt lanseerattu sitten, siitäkin on jo aikaa 2014, joka vetoo sitten, että tätä termiä on kehitetty jo aikaisemmin ja on etsitty sitten historiasta myöskin tämmöisiä edelläkävijöitä, jotka olisivat kirjoittaneet tieteellisesti suunnittelusta ja muotoilusta. Lähtökohtanahan on tietystikin roomalaisen Vitruviuksen kirjoitukset ajanlaskun alkuhetkiltä. Sitten on renessanssitraktaatit ja traktaattien perinne siitä eteenpäin ja monet muut. Koko oppikirjallisuus sitten tietenkin suunnittelun alalla, jota on niin paljon, että sitä on sitten ei oikein voi kirjallisuusluetteloon enää laittaa, kun sitä on niin paljon, mutta suunnittelun keskustelu on lisääntynyt ja vilkastunut kovasti. Sitten siinä voidaan ajatella, että suunnittelussa pitää nyt ensinnäkin tietää mitä on suunnittelu ylipäänsä. Ja sitten mitä se on jossakin erityistilanteessa, eli on kehitetty sellainen koulukunta, joka puhuu case-based reasoningista ja tapauskohtaisesta suunnittelusta. Sillähän on vastine siinä, että kansainväliselle tyylillehän kehitettiin tämmöinen regionalismi aikanaan modernismissa, että aina pitää nämä kaksi asiaa pitää erillään ja hallita jonkin verran molempia. No sitten tapauskohtaisessa suunnittelussa tietysti aletaan kyselemään, mitä suunnitellaan, missä, milloin ja miksi ja miten suunnitellaan ja miten suositellaan tehtäväksi ja kuinka hyvin suunnitellaan ja kuinka paljon suunnitteluun uhrataan resursseja ja niin edespäin. Ja jatketaan sitten loputtomasti näitä kysymyksiä. Nyt se designologia, joka voidaan suomentaa tieteellinen muotoilu tai tiedepohjainen muotoilu tai muotoilutiede. Ne on kaikki vähän eri asioita näin suomen kielessä, kun meillä on näin rikas kieli, mutta karkeasti ottaen kysymys on sitten siitä, että toinen koulukunta uskoo siihen, että lisäämällä tietoa löydetään jollakin resoluutiolla sellainen tietopaketti, joka vastaa suurin piirtein tarpeellista yleistä tietoa ja sitten vielä tapauskohtaista tietoa, että siitä sitten saataisiin luotua se nimenomaan se suunnitelma, jota oltiin tai luultiin olevan tekemässä. Sehän voi äkkiä kyllä lipsahtaa siitä sivuun, kun vähänkin päästään otetta käsistään, mutta näin se kuitenkin on. Ja sitten toinen koulukunta uskoo sitten siihen, että muotoilun tieteen tehtävä on tämä päinvastainen asia, eli tutkia muotoilua yleensä ja muotoilua sen yksityiskohdissaan. Historian kirjoituksessahan tutkitaan juuri tapauskohtaisia hyviä
saavutuksia. Ja korkeakoulun opetuksessahan on muotoilun yksi perusasia on historialliset kohteet, niiden tutkiminen ja sitten restaurointi. Eli siinä tulee nämä kaksi aspektia yhteen, että jos yrittää jotain kohdetta restauroida, niin kyllä se äkkiä huomaa, että ei siitä mitään tule pelkkänä käytännön työnä, että tietoa tarvitaan varsin runsaasti siinäkin sitten. No, tämä designologia yleisenä asiana, nojaisin vähän liikaa tuohon. Ja designologia yleisenä asiana, eli muotoilun tieteenä, tutkii sitä, mitä muotoilu ja suunnittelu on tai miten ne ovat, siis ontologisesti tai sitten mitä niiden pitäisi olla. Ja sitten antaa tärkeimmät käsitteelliset ja teoreettiset valmiudet lähteä kehittämään suunnittelun tutkimusta sitten omana linjanaan. Ja lopuksi sitten pyrkii määrittelemään suunnittelun ja muotoilun. Siinähän sitten ongelmamme oli se, että ne ovat niin läheisiä käsitteitä ja niitä eroja päädyttiin selvittämään sitten lisäerittelyillä. Mutta se on tavallaan pysyvä ongelma sitten määritellä suunnittelua ja muotoilua niin, että se kelpaa sitten rauhanomaiseen valtiolliseen ja valtakunnan suunnittelun ja yhteiskuntasuunnittelun ja sitten, niin kuin sanottu, valitettavasti sotilaalliseen suunnitteluun. Mutta sekin on realiteetti. Kerran oltiin tekoälykonferenssissa ja siellä oli sitten yksi kiinalainen kaveri ja kysyttiin, no mitä sä teet sitten työksesi kotona, niin sanoin, no minä suunnittelin proseduureja risteilyohjuksia, jotka kantaa ydinkärkiä. Ja se oli tietysti ihan samaa suunnittelua kuin mekin tehtiin, mutta arvovapaasti. Sitten jos ajatellaan, että tämäkin suunnittelu on hyvä, jos se on tehokasta tai saavuttaa sillä asetettuja hyväksyttäviä päämääriä, mutta onko sitten tällainen antisosiaalinen asia kuin ihmisten tappaminen semmoista, jonka joku suunnittelija olisi syytä ottaa omaksi työkseen. Se jää ikuiseksi arvoitukseksi. Sitten voidaan ajatella, että jos tällainen yleinen lähtökohta tieteelliselle suunnittelulle tai suunnittelun tieteelle löydetään, nehän voi vuorotella ja lomittua, niin sitten seuraavia ongelmia ovat designografia. Eli kysymys siitä, kuinka suunnitelmia ja muotoilua, niiden tavoitejärjestelmiä, suoritustapoja, tuloksia, eli toimintasarjoja tai laitteita, esitetään graafisesti. Ja nythän tässä on käytettävissä graafien teoria, jonka avulla voidaan esittää tavoite- tai arvojärjestelmiä. Nehän voivat olla hyvin abstrakteja ja eteerisiä asioita, mutta ainakin päälinjoja voidaan esittää. Mekin luettelemme niitä perusarvoja. Se, miten ne sitten suhtautuvat toisiinsa, se on taas sitten oma ongelmansa. Ja mitkä niiden linkit ovat ja korrelaatiot ovat. Tätähän voidaan tutkia tilastollisessa arvotutkimuksessa ja sitten haastattelututkimuksissa. Tästä tulee vaan varsin monimutkaista sitten, jos
jos meillä on paljon käyttäjien edustajia sen sijaan, että joku ihminen on valittu edustamaan jotakin organisaatiota, hänellä on valtuudet sitten puhua ja neuvotella. No sitten graafien teorian avulla voidaan kuvata toimintaverkkoja ja kaikkea graafista informaatiota, prosesseja ja sitten tuloksia. Niin tuotteessa on osaverkostot ja sitten on yhteysverkostot ja ne suhtautuu toisiinsa tietyllä tavalla. Ja yleisenä periaatteena voisi sanoa organisoitumisesta, josta se nyt kuvaitaan kuitenkin. Sitähän on olemassa semmoinen yleisen organisoimisen teoria aikanaan, tektologia, ja se liittyy tietysti arkkitehtuuriin, joka on avaruuden järjestämisen taitoon, ja arkkitehtuurikin juontuu toisaalta tästä teknologian ideasta ja sitten toisaalta tällaisesta niin kuin tekniikasta, että se on esitiedollista tekniikkaa. Nyt sitten näitä organisaation muotoja, kun mä sen sanon, niin on siis asiat ovat ketjuuntuneita, sitten niissä on syklejä, ne hahmottuvat meille verkkoina, joko niin, että ne on suunnattuja tai suuntaamattomia. No sitten on hierarkia, on erityinen verkko, jossa on suunnittelukin voi olla hierarkista, se on keskusjohtoista, sitten on apujohtajat ja sitten on perustyöntekijät. Tai sitten eri yritykset on tällä tavalla organisoitu hierarkkisesti. Sitten se voi olla keskittynyt, että samaan paikkaan keskittyy paljon suunnittelijoita ja muotoilijoita ja saavat sitten toisiltaan ideoita ja tiedonvaihtoa tällä tavalla vapaata, avointa tiedonvaihtoa. Miten se sitten toimii suunnittelussa on oma ongelmansa. Tieteen ihannehan on tämä avoimuus, mutta yrittämisessähän muotoiluyrityksessä se ei oikein toimi, että kaikkea tietoa ei voi jakaa, että minäkin tässä vaan hyvin paloina tätä esittelen. No sitten on tämä graafisen ongelman jälkeen, sehän on sama kuin matematisointi, koska matematiikan yksi perusasia on sitten funktiot ja niiden esittäminen graafisesti. Että sen takia tämä suunnittelun matematiikka niin ei ole mikään ihan turha asia, mutta ennen kuin ihminen siitä sitten kiinnostuu niin paljon, että siitä on käytännössä hyötyä, niin siinä voi olla joku kynnys kyllä siinäkin. Sitten seuraava kohta voisi olla designogonia. Se on kiinnostunut siitä, miten luova suunnittelu ja muotoilu on syntynyt, miten se kehittyy ja miten se rappeutuu. Tämä on kulttuurihistoriassa keskeinen käsittelytapa. Mehän tunnemme länsimainen perikadon ja monet vastaavat kirjat. Niitä on myöskin suunnittelussa. New Yorkin kaupungista on tehty tämmöinen nousu- ja tuho-kirja. Eliel Saarinenkin on kirjoittanut kaupungin synnystä ja kehityksestä. Sitten tämä on mielenkiintoinen poeettinen kysymys, eli mitenkä taideteos syntyy tai keksintö syntyy. Ja siinähän on yleensä ajatellaan, että tarvitaan idea,
sen notaatiosymboleiden avulla, että syntyy kommunikaatio ja autokommunikaatio. Sitten tarvitaan konkretisaatiovaihe, jolloin ruvetaan löytämään sen taideteoksen sanomaa vähin erin. Ja sitten on materialisaatiovaihe, jossa tutkitaan toteutusta niin kauan kuin se tehtiin materiaalisesti, mutta nykyään se tehdään usein virtuaalisesti, että nyt on sitten virtualisaatiovaihe, eli sitä vaan jatketaan sitten tarkempaa sitä tietokonetyötä notaatiosta eteenpäin. Sitten on aktualisaatiovaihe, joka tarkoittaa sitä, että kun ihminen tekee suunnitelmia ja muotoilun tuloksia ihmiselle, niin tarkoitusta lopullisesti ihminen sen kokee ja joku päättää ostaa sen tai sitten tutustuu siihen todella. Ja nythän se sitten ateljeessa aktualisoituu sitten tekijänsä päässä tai ateljeekriitikoiden päässä. Ja nyt sitten tietokoneet mahdollistaa sen, että tämä lopullinen taideteos tavallaan on siinä havaittavissa ainakin visuaalisesti, mutta sitten on tämä multiaistimisen ongelma, eli onhan minunkin oppilaat tutkinut semmoisia haptisia käsineitä, että voidaan mallintaa poroajelua Lapissa tuotteena niin, että siinä tuntee kylmyyttäkin sitten tämä tutkittava kohdehenkilö tai kokeiluhenkilö. No, nyt tämä Gonia tutkii sitten paitsi tätä aikasarjallista kehittymistä, niin myöskin tällaista typologioita tai taksonomioita, mitä on muotoilussa paljon tutkittu. Aikanaan tehtiin semmoinen Artekin huonekalujen typologia, ja Artekin tietysti esittelee niitä katalogeissa, ettei siinä mitään sen kummempaa uutta ole, mutta nyt tämmöisen olevan typologian rinnallehan joutuu sitten kehittämään luova suunnittelija semmoisia tyyppejä, joita ei vielä tunneta, ja sitten ne voi löysemmillä olla huonoja alkuperäisen tekijän teoksen varastettuja ideoita, joita sitten vesitetään jollakin lapsellisella muunnoksilla. Tai sitten jotakin merkittävää. Kyllähän taiteellinen työ voi olla merkittävää, niin kuin Eliel Saarisen, Eero Saarisen ja Charles Imsin työ valallakin huonekalualalla sitten ja tietysti rakennusten suunnittelussa. Nyt sitten se, että syntyykö tämmöisestä laitesuunnittelusta jotain merkittävää, niin sehän on selvää, että vaikka olisi kuinka paljon tietoa ja kuinka hyvät laitteet, niin tulee semmoinen väsymys, että tuonhan minä olen nähnyt ennenkin, kun niillä tuotetaan sitten sinänsä siistin näköisiä tuotteita kovasti. Mutta ei nyt uskalla ihan julkisesti sanoa, mutta näin hyssyksentään, niin kaikki sellaiset esimerkit, joilla yritetään tekoälyarkkitehtuuria tehdä tunnetuksi, että nyt tämä on uusi ja hieno asia, niin vähän niin kuin lässähtää, koska se, mitä on ollut varaa tehdä näillä hienoilla laitteilla, niin on niin huono, että sitä ei voisi oikeastaan edes tarjota arvosteltavaksi mihinkään muotoilu- tai suunnittelukouluun. Nyt on mahdollista sitten tietysti, että joku ottaa tästä haasteen ja tekee todella hyvän suunnitelman. Ja sehän on kaikki mahdollista. Kysymys. Kysyisin puhujalta, että onko hänellä arviota kauan, kun tämä esitys vielä tulee kestämään? No käsitys tulee nyt loppumaan. Nyt loppuu. Joo. Koska on parempi, että keskustellaan.
Niin, olepa hyvä. Onko luovuus ja suunnitelmallisuus jotenkin toistensa selviä tai poissulkevia toisistaan? No joo, ne on semmoisia, jotka käyvät koko ajan kilpaa keskenään. Eli luovuushan on tavallaan kyky, johon liittyy älyllistä toimintaa. Tai itse asiassa äly on juuri sellainen, jonka avulla me luodaan, mutta sitten se on myöskin kyky ratkaista ongelmia, mikä liittyy suunnitteluun. Sitten se on kyky reagoida asioihin, eli näihin maailman muutoksiin, mitkä aina on pohjalla meidän toiminnassa. Sitten siihen liittyy niin, imitointi on tärkeää, osata imitoida, pysyä niin kuin aikansa ajan hermolla siltä osin. Sitten on tärkeää osata itsenäisesti toimia ja sitten automatisoida asioita. Ja nythän tässä rationalismi ja suunnittelu pyrkii etenemään. Suunnittelussa ja muotoilussa oli niin sanottu systemaattisen suunnittelun vaihe, joka liittyi sitten tähän tietokoneavusteiseen toimintaan ja aiheutti tämmöisen vallankumouksen sitten suunnittelussa. Ja siinä joudutaan tekemään paljon työtä, käymään läpi vaihtoehtoja systemaattisesti läpi ja sitten arvioimaan niitä. Ja kun tämä voidaan mekanisoida ja tehdä uusilla tehokkailla, vaikka kvanttitietokoneilla, niin kyllähän se sitten käy tämmöinen yrityksen erehdyksen menetelmäkin sitten taloudellisesti ehkä tai toimivasti malliin. Siinä vaan sitten helposti sitten kehityksen ja toiminnan avaimet annetaan sitten tämmöiselle laitteistolle ja niiden takana oleville organisaatioille. Ihminen, sen työ ja luovuushan on tietysti oma asiansa. Minähän kerran kysyin Alvar Aalolta, kun hän kesämökillä esitti siellä tekemänsä suunnitelmaa Wolfsburgin kaupungin kulttuurikeskuksesta, että sulla näyttää olevan ihan hyvin asiat, kun on noin hieno uusi työ tilattu. Mutta mikä sitten oikeastaan on parasta siinä sinun työssäsi? Ja hänen silmänsä kirkastui ja vähän ryhdistäytyi. Minun työssäni parasta on se, että kun aloitan, en koskaan tiedä, miten se päättyy. Niin tämä on niin kuin luovuuden huippu. Joo. No niin, kysymys. Simo Salo-nimen. No halusin vaan tässä ottaa sen käytännön esimerkin, kun on rakennemuutos on mainittu ja standardit on mainittu, niin nythän tässä on julkisuudessa, olkaa kohta jo vuoden puhuttu tässä tapauksessa tuolla Vantaalla, jossa parvekekaiden näyttää pettäneen, siellä on ihminenkin kuollut sen vuoksi ja nythän tätä keissiä on tutkittu. Jotkut valtion organisaatiot on pantu sinne selvittelemään, että mistä se on kyse. Ei ole pystytty tekemään raporttia siitä, että onko siellä ollut joku vika siinä suunnitelmassa. Ja jos on, niin mitä pitäisi tehdä. Eli nyt ei tiedetä sitä, että mitä pitäisi uusiin suunnitelmiin tehdä, pitääkö tehdä muutoksia niihin. Saatiin, että osoittaa sanoa, että pitäisikö näitä nykyisiä parvekkeita, jotka on saatu aikaisesti lähteä korjaamaan ja miten. Eli nyt on tuhansia parvekkeita niin tekeillä ja ne vastaanottotyöt ovat kiinni siitä, että ei niitä kuka uskalla enää vastaanottaa, koska kukaan ei sanonut mitään lopullista. Onko standardissa vika, suunnittelijoissa vika vai missä on vika? No joo, mitä tästä sanotte? On hyvä kysymys, että se koskee siis olemassa olevia ihan oikeita asukkaille tehtyjä parvekkeita. Tuolla Tappiolassa romahti se semmoinen väliaikainen siltarakennelma. Niin siitäkin oli kaikki sitten ymmällä ja syytteli toisiaan, että mitäs tässä nyt. Niin eihän se vanha periaate, että arkkitehtuurissa firmitaas oli keskeinen tavoite ja sitten
Hammurabin laissa oli se, että jos talo sortuu rakennuttajan vanhimman pojan päälle, niin arkkitehdinkin vanhin poika joutuu vaikeuksiin. Niin mitenkään ole poissuljettu, että ihmiset tietysti hakee syyllisiä. Ja nyt sitten ulkonäkökysymyksinä voitaisiin tehdä hyvin järeitä parvekkeita, mutta totta kai nekin joskus ruostuu, mutta yleensä tietysti pyritään sitten kohtuulliseen materiaalin käyttöön, joka olisi kestävää, mutta sitten myöskin sellaista miellyttävän olosta, ettei liioitella. Nyt se on sitten rakenneinsinööri, siitä on arkkitehdin alasena vähän niin kuin työvastuussa, ja arkkitehti tietysti tarkastaa niitä suunnitelmia. Ja putoamiskorkeudet on tietysti annettu normeissa, ja niistä vastaa sitten normintekijä, että kuinka korkea sen kaiteen pitää olla, ja sitten se tiheä silmäisyys tai sen pystykaiteiden tiheys, ne on annettu, ja tämmöisiä. Ei saa olla esimerkiksi semmoista ruutuverkkoa, että vauva pystyy panemaan jalkansa sinne. 30 millistä ei saa olla ja näin päin pois. Mutta kyllä sanoisin, että rakenneinsinöörien täytyisi tietysti ottaa tässä se lopullinen vastuu, että kun se tapauskohtaisesti tehdään sille tontille se kohta, niin että nimenomaan se kaide, mitä suunnitelmaan, pysyy paikallaan. Onko muita kysymyksiä? Kommenttia? Joo. Mutta mä voisin jatkaa tästä samasta asiasta, että kun täällä Suomessa suunnitellaan asioita, niin ne on aika lyhytnäköisiä ilmeisesti, koska yllätykseksi tosiaan mun mielestä, että Kulosaaren silta on romahtanut, että se joutuu purkamaan koko silta ja rakentamaan uudestaan. Se ei niin 70 vuotta vanha. Sama juttu Kirjallisuudessa on paraisella, että ja syynä on kuulla se, että metallista ovat sillat ei kestä, että ne metalli käskyy. Joo. Meillä Keski-Euroopassa ja muualla Suomessa siltoja, jotka on satoja vuosia vanha ja tehty kivestä. Miten on valta sinne materiaalista, josta etukäteen tietää, että tämä nyt kovin monta vuotta kestää. Nämä on kalliita asioita. No se on just se aineen kestävyys, mistä oli vähän sivuttiin. Niin Turussahan oli semmoinen kuuluisa silta, joka oli esijännitetty semmoisten painojen avulla ja hyvin hentorakenteinen sitten. Ja siinä se selvisi se syy, minkä takia se rupesi romahtamaan. Niin yksi syy oli ainakin se, että tietokoneohjelmassa oli yksi plus- ja miinusmerkki vaihtanut paikkaansa, mutta aika hyvä silta siitä silti tuli, mutta ei se nyt loputtomasti kestä sekään. Ja tämä on tietysti se sama ongelma kuin siinä parvekkeen kaiteessa, että on tolkutonta, että siltoja pitää uusia melko lyhyellä aikavälillä. Osa syytä on meissä itsessämmekin, jos sanotaan, että on tehty suhteellisen näyttävät eri tason rampit vaikka lentokentälle mennessä ja lähdettäessä moottoritieltä, niin nyt sitten on aika pian kaikki uusittu kertaalla ja sitten joutuu kysymään, että koska taas uudestaan. Ja osa on liikennelaskelmavirheitä. Sillähän ei sitten siltasuunnittelija voi mitään, jos käyttäjä kerran vaatii tekemään paremman välityskyvyn risteykselle. Mutta onhan paljon käytetty huonoa betonia erilaisissa valoissa ja sitten vaan ihmetellään, että mitenkäs tässä näin pääsi tapahtumaan. Että kyllä tämä on tätä ihmisen yleistä leväperäisyyttä ja taipumusta tehdä myöskin niin sanottuja virheitä. Niitäkin voitaisiin tietysti korjata sitten, mutta kuka osaa ja kuka osaa tehdä sen sympaattisesti sitten sen virheen korjauksen. No niin, nyt kello rupeaa olemaan puoli. Mitäs Tarja on mieltä? Joku vielä yksi informaatioteknologian alueella niin, siitä, että niin, suunnitellaan ihmisille, yrityksille tai muuta, sitä suunnitellaan, niin tämän informaatioteknologia
kun sitä on suunniteltu, niin sehän on synnyttänyt sellaisen potentiaalin, mitä niin ei mitenkään kyetty eikä ole kyetty niin aavistamaan, koska se antoi niin mahdollisuuden aktualisoitua asioihin, tällaisiin sovelluksiin ja muihin, jotka lopputuloksena syntyy esimerkiksi nämä somemediat ja tällaiset asiat, jotka sitten ovat muuttaneet kulttuuria ja ihmisten sosiaalista ympäristöä ja käyttäytymistä hyvässä ja pahassa hyvin merkittävällä tavalla. Ja tällaista niin kuin, on asioita, joita ei voida ehkä niin kuin, ei voida mitenkään niin kuin ennustaa tai odottaa, että tämmöistä lopputulosta tästä niin kuin syntyy sitten. Joo, näille tekoälyn pioneereille kävi vähän niin kuin Alvarille, ettei tiennyt mitä panivat alulle, eli Pandoran lipas avattiin. Ja sehän on tuossa niin kuin klassisen ihmisen kulttuurin lainausmerkeissä siis suuri kumous oli modernismin alku silloin 30-luvulle alkoihan ne esijutut jo sitten Jugendin osana aikaisemminkin, mutta se tuli sitten modernismiksi ja liittyi teollistumiseen saumattomasti ja sitten teollisuus monimutkaistui, rakennusteollisuus monimutkaistui ja sitten on tämä monet historioitsijat puhunut tästä tietojen käsittelyn vallankumouksesta sitten tämmöisenä todella suurena ja se on sitten suunnittelussa ja muotoilussa ihan yhtä suuri, ehkä suurin kumous mitä on tapahtunut ja jos siihen saadaan ihmisen ajattelua ja käsittelykykyä, käsityskykyä yhdistettyä, niin se on valtava asia, jonka edessä me ollaan hyvin pieniä otuksia sitten yksittäinen toimija. Joo, kiitos kysymyksestä. Se oli itse asiassa koko esitelmä juonen tiivistä siinä mielessä, että kun tämä suunnittelu ja muotoilu liittyy kehittämistoimintaan koko ajan, ja sitten tulee kysymys, että miten niitä itseään sitten kehitetään, niin se on aivan loputon tämä väylä, joka tästä avautuu. Että näin tiivistetysti sanoen, niin näin saamme ainakin perspektiiviä tähän tämän päivän tilaisuuteen. Joo. No joko kaikki on kypsiä lopettamaan vai? Kiitos.